Mulla se on. Mulla on periaatteessa täys coasti. Kameraluupit ja kaikki. Ei päästä tän loseria tänne. Usein se misiinä se. Joo. Mä vedän maskiin päin. Sä voit tietysti pistää tän tota... Alttukaa. Pistäkö friends only? Mut jos ei tykkää kikkailla porukka. Mä nautin tästä hommasta. Oottako te valmiita nyt? Minne? Mä en oo. Siirrän siviä täällä. No, mennäänpä nyt Rahelille. Kaikki vaadit takaoffisessa. Liityn peliin. Ei se tarvi. Mennä kun että huudat ne mainit. Ei niitä tarvi huuta. Aa, nyt mie näe, että ketään pitää täällä situa. Paljon peitserissä aika. Nyt tulee peitseri. Otan tämän servin puoleen sinne. Mulla on hukassa vartija. Mulla on vartija. No, miekin löysin. Katon, jos joku välkkyy. Joo. Te ootte... Ootteko se samalla? Ei, sanon väärin. Ei näitä telleritäkään tarvi ampua. Vähän menee, kato. Vähän menee huutamallakin jopa. Niillä on vaan se animaatio, jos ollaan erilainen. Haluaisitko käyttää esimmät atemmat? Eikö joku sen... Kenellä? Joku vitsit sai salku. Mä luulin ottaneeni sen. Tuu Semi lyömään tänne jammeri. Otiks se onpa ihan loppuun sen siihen? Kyllä mä tietääks se jokin sen loppuun. Ei se tosi saa nostaa mun. Taskun pitää nostaa mun. Ei, no on DV, se on ihan sama kuka sen nosti. Nostas mut. Ei mulla pitäis nostaa killi. Se on DV. Se on ihan sama kuka sen nosti. Tulee aina low hopena. Sivisekossa. Hoitaako joku? Hoidossa. Kuka hoitaa monipakit? Ennen lähetään näkö kaikki monipakit on löydetty. Okei, pojat. Tuisko enkat? Mikäs meidän enkka oli jotain 7.50? Sanoinko alla? Taskulaki on saha, tottakai. Saas nähdä. Ois mukava jos olis muutama leveli lisää, niin saisit kolmannen terän tähän. Tähän on hukkaa heitetty. Eikä oo, kok enkkaa tehdä. Jumalauta, se on OP as fuck. No joo, no sillä. Emme kyllä saada, kun toi alku ei mennä ruusuun. Jep. Älä nyt te testas, kun yritän, mulla on niin paljon nopeampi toi Ignite. Mä voitin kerrankin sut jossain. No,
Aha, TV3, Harryn laki. Tulee telekkarista. Oli jo. Jaa. Luet sä mulle lakia? Mä luen sulle paras ohjeet. Äini poraat nopeampaa ja kustannustehokkaampaa. Mä ajattelen teidän korvia, että ei mennikö rikki tässä valtin vieressäkään. Että joku voisi sanoa, että kiitos. Voi kiitos. Ole hyvä. Mut mä tykkään siitä laudista äänestä. Siinä on se tekemisen ääni. No selvä, eli mä en ikinä enää spekkaa poraa. Selvä sain. Tämä on niinku mustalaisen hommissa. Ollaan niinku, mä oon jumaa hiljaa ja tutkan olapuolella. Mä ei edes työn ääniä kuulu. Tyi. Tänne näin. Hoi, piessi porra päällä. Miks se tuli? Kyllä piinosta. Jääksäkö tässä? Yksi päivä testasin lasitella, että jääkö Big Bangissa ne vartijat sillä jumiin paikkoihin, niin mulla oli 4 tuntia pyörimässä se Big Bankin, niin afganamassa, että se vaan pyörimään, niin ei ne jää jumiin sillä. Ne on joko spannanneena, ne on joko stabiilina tai sitten ei. Kanoriin säännä saattaa jäädä jumiin, kun ne käveli. Hyvä haututtaa. Oi hitto, mei häviän tämän sodan sulle taaskin. Mä kulutin terve. Reloan taas. Mihin sä oot tullannostunut? Tohon sinne. Poras. Pesahas. Joo, että olet samalla puolella. Jos miljonääri oisin, niin skillit respektaisin. Jos rikas mies oisin, paljon olilla käteisvaluuttaa valtis. En oo tsekannut vähän aika. Kyllä sitä piis. Ei tässä ihan köyhiä poikia oo. Onks sä vaan pankki? Hei, mie olin valmiin aikana. Huhuu! Huhuu! Hyvä. Ammattisahuri. Oli josta tehdään vähän luokkasahuri. Oot sitä vienny tavarat autoon? Ei ne oo tehny mitään muuta kuin kaivannut jupakkaan kasseja siellä, kun pelannut taskubiljardia. Takai. Jätkät kusii keika. Ei siinä mitään, sattuuhan sitä. Jaa, täällä oli näköjään rahapäki, tai sitten ollaan aamupuurot syöty. Kattoo, kun lentää puolivällin katu. Harvemmin kultaa tulee noin paljon nakettu. Gold is heavy.
En mä jaksa. Kasta saa aika hyvin offshorea kyllä. Miten me saatiin sen silti menee 9 minuuttia 52 sekuntia, vaikka oli drillskillitkin. Eikö sulla se alku? Alku. Alku ja sitten jätkät ei ollut töissä. Vähän tämä on kyllä päkeä. Jätkät oli kunnan hommissa. No jaili lapioihin. Kunnan hommissa on se, kun me tullaan sinne valttiin kattoo, kun me saatte. Se olisi kunnan hommissa. Jes, meni tonnilla yli leveli. Ei paha. Tää lähempänäkin käyt. Harmi pyörähtää ihan just. Jaksaako sitä? Kato taskukin sai käteen valuttu. Yeah. Kiitos peleistä. No 33 miljoonaa. Nyt pitää lähteä käymään kyllä kattoo safe house. 24 miljoonaa, josta 85. Kässiä 30 miljoonaa, offshorea 300 miljoonaa, siinä on